No niin, moikka vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Great Shop ja tänään me tehdään mun kaverin kanssa niin tällainen pieni tutoriaali, että aloitetaan tällainen sarja, missä me kerrotaan, että kuinka niinku muokataan kaikkia plugineita ja mitkä on niistä niinku tärkeimpiä ja mitkä niinku on vähän niinku pakko olla siinä. Ja tänään ekana pluginina meillä on Essentials. Ja sen voitte ladata, niin mä laitan sen linkin tonne descriptioniin, tai no, mikä ime onkaan, videon kuvaukseen. Ja ihan eka muistakaa sammuttaa teidän serveri. Eli kun lähdette muokkaamaan jotain Essentials pluginia, niin teidän täytyy sammuttaa teidän serveri. Kirjoittakaa vaan konsoliin stop. Näin. Sitten menette teidän plugins-kansioon ja ladaatte sen, ladatkaa se Essentials plugin, mä laitan sen linkin kuvaukseen. Ja mennään Essentials-kansioon ja täältä config.yml. Ja avataan se Notepadille. Notepad++. Tämä voi siis avata ihan muillakin ohjelmilla, esimerkiksi WordPadilla, normaali Notepadilla, tai sitten tällä Notepad++. Ja aloitetaan ihan aluksi täältä niinku ylhäältä. Mä käyn nämä kaikki tärkeimmät asiat tässä läpi. Ja ihan aluksi tässä on tämä ops name color. Siis, niin. Ops name color, eli se, että minkä värisiä opatut pelaajat on. Eli ne pelaajat, joilla on OP, niin minkä värisiä niiden nikki on. 4. Mä laitan tähän johonkin ne värikoodit. Niin 4, se on se punainen. Niin mulla on yleensä niin, että opattujen pelaajien se väri on E, eli keltainen. Sitten tässä on nickname prefix, eli tää on, jos jollain pelaajalla on esimerkiksi nikki asetettuna, niin sen pelaajan edessä näkyy tällainen toi aaltoviiva, niin mä oon yleensä ottanut sen kokonaan vaan pois. Mac nick length, mikä onkaan, kuinka lausutaan. Eli tää on se, että kuinka pitkä sen pelaajan lempinimi eli nikki voi olla. Mulla se on yleensä joku 25, että voi tehdä jotain hienoja värikoodeja. Ja tässä ei oikein mitään muuta. Sitten nämä teleporttijutut. Teleport cooldown. Se on se jos menet vaikka kautta home, niin kauan siinä kestää aikaa. Mulla on nää kaikki yleensä vaan 5 sekuntia. Tää on vähän sitä samaa asiaa, eli 5 sekuntia. Ja nää ei oo niin mitään hirveän tärkeitä. Mennään alaspäin. Disable commands. Siinä voi ottaa komentoja pois, esim. Nick-komennon ottamalla ton risuaidan tuolta vaan pois ja spacea vaan näin. Mutta miten nyt suotta nikkiä ottaa pois? Niin laitetaan se tonne takas. Näin. Sitten muuta tärkeää. No, kitit. Ne tehdään nyt niin, että tässä on kits, niin tässä on tools. Se voidaan nimetä nyt vaikka test. Sitten aika. Tää on sekunteina. Ja mä voisin ottaa nyt 10 sekunnin välein ton. Laitetaan ne vaikka 100 sekunnin välein. Tähän laitetaan ton sen tavaran ID. Eli tähän tulee ne, miten se kitti sisältää. Eli tässä on tavaran ID ja sitten sen tavaran määrä. Jos mä haluan vaikka OP apply, eli OP-omenoita sille, niin mä painan spacea, menen tänne alkuun, kirjoitan viiva, omenani sen OP-applyn ID, eli 322, 2.1. Sitten jos mä haluan niitä vaikka 32, niin mä laitan tuohon 32. Sitten mä otan täältä vaan samaan kohtaan, näin. Se on samassa kohtaa tällainen näin. Sitten silloin tehdään kitit. Ja sitten nämä on tärkeitä. Jos haluat tehdä semmosia värikylttejä, niin täällä on tää color, enabled things kohdassa. Niin tää color,
niin ota sieltä risuaita pois backspacella, sitten paina vaan spacea takas näin. Jos sä haluat tehdä osto- ja myyntikylttejä, taas otat risuaidan pois ja painat spacea. Sellissä sama. Poista risuaita ja paina spacea. Näin. Ja tässä on tää sing use per second, niin kuinka usein sä voit aina painaa niitä kylttejä. Niin toi 4 on nyt hyvä, ettei tuu mitään kaameta spämmiä. Ja seuraavaa tärkeää asiaa. Onko täällä enää mitään? TPA Accept Sensation. En saa lausua mitään näistä. Jos sulle lähdetään TPA-pyyntö, niin koska se, et kuinka monen sekunnin päästä se niinku TPA-pyyntö disabloituu, eli poistuu. Eli toi 120 on ihan jees. Starting balance eli aloitusraha, se voisi olla joku 1000. Ja max money, se voi laittaa vähän alemmaksi. Ja min money, se voi olla ihan pelkkä 0. Näin. Ja tää Essential Chat, tää toimii sillain, että tää Ylen pitää formattaa tää on sellainen, että sä voit niinku, tää niinku näkyy kaikilla pelaajilla. Eli mä oon yleensä ottanut tässä ylimmässä formatissa nää pois täältä, koska nää näkyy valkoisina sellaisina siinä nimen edessä ja takana, vähän rumat. Ja mä oon ottanut yleensä nimen vaaleansinisellä, eli jamerkki 9 tohon noin. Sitten se viesti, joka näkyy, se on ollut ihan yleensä valkoinen. Jos sä haluat vaikka siihen, että se näkyy vaikka punaisella, niin laitat siihen vaikka jamerkki 4 ja näin. Ja ton sama voi tehdä myös tällä group formats, eli eri groupeille eri värit. Esimerkiksi defaultille otettu vaan risuaiden tuolta pois ja spacea. Niin tässä on tää message. Jos haluat vaikka defaultin messagin vaalean vihreäksi, laitat ja merkki A. Ja tuon word name se voi vaikka poistaa. Se on se maailman nimi, missä juuri niinku on. Se voi niinku poistaa vaan näin. Ja tonkin voi laittaa vaikka punaiseksi näin. Se näyttää niinku tältä. Joo, ja sitten ei ne on niin hirveän tärkeitä ole. Täällä on tää tervetuloa teksti eka kertaa kun tulee serverille. Welcome, se voi vaikka suomentaa eli tervetuloa. Display name eli vaikka joku random niin serverille. Nyt siinä lukisi sellainen niinku tervetuloa joku random serverille ja huutomerkki vielä perään. Näin. Ja tää kit tässä on semmonen niinku, et minkä niinku alkukitin sä saat heti ekana. Et mehän laitettiin silloin sen kitin nimeksi niin se test, niin me laitetaan tässäkin test. Joten sä saat sen alkukitin mikä tehtiin silloin, niin sä saat heti aluksi kun tulet serverille eka kertaa, niin saat ton noin. Ja ei tässä oikein muuta tärkeää ollut. Respawn at home, niin se on se, että jos sä kuolet, niin späivänääkö se niinku späivinille taikka niin kotiin, minne sä oot asettanut, jos sä oot asettanut kodin, eli sen set homein. Ja joo, ei tästä tainnut olla muuta tärkeämpää. Muistakaa vaan tallentaa tää lopuksi tuolta näin. Ja meikäläisen nimi oli Crazy Hub ja mehän nähdään taas ensi kerralla. Se ois moi. Ai niin, unohdin vielä sanoa, että tässä olisi nyt se alkukitti, joka tuli. Eli ne oli valmiina ne kaikki Stone työkalut enää. Sitten me lisättiin ne 32 OP-uplevyä. Niin tässä ne sitten on. Ja ei mulla tainnut sitten muuta olla. Joo.
Eli se olisi niinku nyt toisen kerran sitten morjens ja hyvää joulua. Niin.